Ja sitten vasta niin kutsutut kuin kutsumattomatkin vierat. Hei Tako, kerro kuinka paljon sä täytät ja minkälaisia synttäreitä sä oot tähän asti viettänyt? Mä täytän 43 vuotta ja viimeksi kun mun synttäreitä on vietetty, niin mä oon ollut lapsi. Et siihen väliin mahtuu yli 30 synttäriä, kun mä en ole viettänyt synttäreitä, enkä edes muistanut niitä. Että vanhemmilta nyt on tullut aina puhelu, että paljon onnea, ja se on tullut mulle myös yllätyksenä. Ai tänäänkö mä täytän? Mutta tänään on mun ensimmäinen raitis syntymäpäiväni sitten 30 vuoteen. Ja mä oon paljosta kiitollinen Jeesukselle, että mä saan viettää ja elää ensinnäkin. Tää on mulle taas uusi kokemus mun raittina oloaikana, koko mun elämässäni ja mun uskossa. Hei, kiitos Tako. Mahtavaa. Mekin kiitetään.